Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se juttutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Hei poi, Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kalaskoo lajiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan äiti se tammoorissa virsiä veisata huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuhijutti. Eikä tätä poikoo ämmät haittaa, sillä kalaskoo lajiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Helepate, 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 hellaa, helepate, helepate, helepampaa. Jali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tali, tili tali, tili tantaa. Vali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili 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 tallaa. Hali tuli tili tali jallati jallan, tili tali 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 helantaa. Rimpati rallaa, ripirapi rallaa, rumpati ruppar ripirampu. Jakka riittaa, rippari lapalan, tuli tuli lallan, tivirantu. Jatsat sappari, dikkari lallan, tikkari dillan, tikstandullaa, dipidapidalla. Ruppati rupiranku, rikanku, ja kirikanku. Ratsatsaa ja ripidapidilla, peditstan dillan, dellan, doa, baripatita. Baripari, baribidi, bidi, bidi, stan, dellan, doa, barillas, dillan, de, ja doa, da, bada, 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 bada. Baristan, dillan, dellan, doa, daga, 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 du, du, de, ja do. Siellä oli justia soiton jälkeen, sain minä kerran sytkyteek. Tuttiko mäntini ämmä se riitel ja Ieva jo alkoi nyhkyteek. Minä sanoin Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hilahiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Muorille sanoi, jota tukkee suusi ja ruppesin tervetäs takkoomaan. Terveenä pääsyt, kun korjoiluusi ja määt sitä murjuus makkoomaan. Ei tätä poikoo hellyys haittako akkoja muhkii lahiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Sen minä sanoin, jotta purra pitää, ei mua niin vaan nielasta. Suot mennä ite vaikka lännestä ittävä, minä en luovu Ievasta. Sillä ei tätä poikoo kainuus haittaa, silloin kato lahiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se juttutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme lajiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kalaskoo lajiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan äiti se tammoorissa virsiä veisata huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuhijutti. Eikä tätä poikoo ämmät haittaa, sillä kalaskoo lajiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Helepate, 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 hellaa, helepate, helepate, helepampaa. Jali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tali, tili tali, tili tantaa. Vali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili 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 tallaa. Hali tuli tili tali jallati jallan, tili tali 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 helantaa. Rimpati rallaa, ripirapi rallaa, rumpati ruppar ripirampu. Jakka riittaa, rippari lapalan, tuli tuli lallan, tivirantu. Jatsat sappari, dikkari lallan, tikkari dillan, tikstandullaa, dipidapidalla. Ruppati rupiranku, rikanku, ja kirikanku. Ratsatsaa ja ripidapidilla, peditstan dillan, dellan, doa, baripatita. Baripari, baribidi, bidi, bidi, stan, dellan, doa, barillas, dillan, de, ja doa, da, bada, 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 bada. Baristan, dillan, dellan, doa, daga, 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 du, du, de, ja do. Siellä oli justia soiton jälkeen, sain minä kerran sytkyteek. Tuttiko mäntini ämmä se riitel ja Ieva jo alkoi nyhkyteek. Minä sanoin Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hilahiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Muorille sanoi, jota tukkee suusi ja ruppesin tervetäs takkoomaan. Terveenä pääsyt, kun korjoiluusi ja määt sitä murjuus makkoomaan. Ei tätä poikoo hellyys haittaa.
haittako akkoja huhkii lahiasta laitaa. Salivili, put, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Sen minä sanoin, jotta purra pitää, ei mua niin vaan nielästä. Suot mänä ite vaikka lännestä, ittävä minä en luovu Ievasta. Sillä ei tätä poikoo Kainuus haittaa, silloin kato lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohtii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä laskoo lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Ievan äiti se tammoorissa virsiä veisata huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuijutti. Eikä tätä poikoo ämmät haittaa, sillä laskoo lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Hilepate, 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 hillaa, hilepate, hilepate, hilipampaa. Ali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tuli, tili tuli, tili tantaa. Ali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili tili, tili tili, tili tili tallaa. Ali tuli, tili tali jallati jallan, tili tali, tali tali, helilantaa. Rimpati rallaa, ripirapi rallaa, rumpati ruppar, ripirampu. Jakka riittaa, ripparilla palan, tuli tuli lallan, tivirantu. Jatsat sappari, dikkari lallan, tikkari dillan, tikstandullaa, dipidapidalla. Ruppati rupiranku, rikankukka ja kirikanku. Ratsatsaa ja ripidapidilla, veditstan dillan, dellan, doua, barippatta. Barippari, baribidibidibidi, stan, dellan, douja, barillas, dillan, dejalo. Vada, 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 vadistan, dillan, dellan, douva, daga, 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 du, du, dejalo. Siellä oli justia soiton jälkeen, sain minä kerran sytkyteek. Tuttiko mäntini ämmä se riiteli ja Ieva jo alkoi nyt kyteek. Minä sanoin Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hilahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Muorille sanoi, jota tukkee suusi ja ruppesin tervetä stakkoomaan. Terveenä pääsyt, kun korjoo luusia, määt sitä murjuus makkoomaan. Ei tätä poikoo hellyys, haittako akkoja huhkii lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Sen minä sanoin, jotta purra pitää, ei mua niin vaan nielästä. Suot mänä ite vaikka lännestä, ittävä minä en luovu Ievasta. Sillä ei tätä poikoo Kainuus haittaa, sillä kato lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohtii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä laskoo lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Ievan äiti se tammoorissa virsiä veisata huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuijutti. Eikä tätä poikoo ämmät haittaa, sillä laskoo lahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Hilepate, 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 hillaa, hilepate, hilepate, hilipampaa. Ali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tuli, tili tuli, tili tantaa. Ali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili tili, tili tili, tili tili tallaa. Ali tuli, tili tali jallati jallan, tili tali, tali tali, helilantaa. Rimpati rallaa, ripirapi rallaa, rumpati ruppar, ripirampu. Jakka riittaa, ripparilla palan, tuli tuli lallan, tivirantu. Jatsat sappari, dikkari lallan, tikkari dillan, tikstandullaa, dipidapidalla. Ruppati rupiranku, rikankukka ja kirikanku. Ratsatsaa ja ripidapidilla, veditstan dillan, dellan, doua, barippatta. Barippari, baribidibidibidi, stan, dellan, douja, barillas, dillan, dejalo. Vada, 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 badistan, dillan, dellan, douva, daga, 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 du, du, dejalo. Siellä oli justia soiton jälkeen, sain minä kerran sytkyteek. Tuttiko mäntini ämmä se riiteli ja Ieva jo alkoi nyt kyteek. Minä sanoin Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hilahiasta laitaa. Salivili, hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen.
Muorille sanoi, jota tukkee suusien rukkesin tervetäs pakkoomaan. Terveenä pääsyt, kun korjoiluusi ja määt sitä murjuus makkoomaan. Ei tätä poikoo hellyys, haittako akkoja mukkii lähiestä laitaa. Salivili hipput, supput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Sen minä sanoin, jotta purra pitää, ei mua niin vaan nielasta. Suot mennä ite vaikka lännestä, itse vaan minä en luovu ievasta. Sillä ei tätä poikoo kainuus haittaa, sillä kakassi lähiöstä laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Nuokurista kuuluu se polakan tahti, jalkani pohtii kukkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä taas laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan äiti se tammaarissa virsiä veiseltä huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuijutti. Eikä tätä poikoo ämmät haittaa, sillä taas laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Hilepate, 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 hillaa, hilepate, hilepate, hilipampaa. Jali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tali, tili tali, tili tantaa. Hali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili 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 tallaa. Hali tuli tili tali jallati jallan, tili tali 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 helilantaa. Rimpati rallaa, ripirapi rallaa, rumpati ruppar ripirampu. Jakka riittaa, rippari lapalan, tuli tuli lallan, tivirantu. Jatsat sappari, dikkari lallan, dikkari lillan, tiskan dullaa, dipidapidalla. Ripiranku, rikanku, ja kirikanku. Ratsatsa, ja ripidapidilla, veditskan tellan, tellan, doa, barikatita. Bari, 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 biri, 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 stan, tellan, doa, barillas, tellan, de, ja doa, da, bada, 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 ja boo. Baristan, tellan, tellan, doa, da, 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 ja doa. Siellä oli justia soiton jälkeen, sain minä kerran sytkytek. Tuttiko mäntini ämmä se riitel ja Ieva jo alkoi nyt kytek. Minä sanoin Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hilahiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Muorille sanoi, jota tukkee suusien rukkesin tervetäs pakkoomaan. Terveenä pääsyt, kun korjoiluusi ja määt sitä murjuus makkoomaan. Ei tätä poikoo hellyys, haittako akkoja mukkii lähiöstä laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Sen minä sanoin, jota purra pitää, ei mua niin vaan nielasta. Suot mennä ite vaikka lännestä, itse vaan minä